No niin, Hoikosäkkeen Berat Sadik, kausi 2012 alkamassa juuri. Kerro vähän, minkälaisia ajatuksia pelaajan päässä liikkuu tällä hetkellä, kun kevät on tehty kovaa duunia tätä hetkeä varten? No, ainakin vatsa liikkuu varmaan joitakin perhosia, mutta kyllä niin kuin totta kai pääkin on nyt siinä mielessä, että hyvä, että tätä on odotettu monta pitkää kuukautta ja treenattu koko talvikausi nyt tavallaan tätä päivää varten ja seuraavia kuukausia varten, että nyt niin kuin nähdään missä mennään ja miten hyvin on vedetty toi talvikausi, että tää on kuitenkin vihdoin ollaan siinä, mitä kaikki on odottanut. Hoikon tilanne on nyt viime viikon aikana hieman vaikeutunut, muutama poissaolo tullut lisää. Juuri ennen peliä tuli selville, että muutama pelaaja, Matias Lindström, Ervan Geneli, eivät ole pelikuntoisia. Mutta minkälainen joukkue tänään Soneran nurmella nähdään? No, kyllä mä uskon siihen, että niinku ei anneta muutaman pelaajan poissaolo näkyä. Että siellä on kuitenkin hyvin jätki joukkue täynnä. Että vaikka on paljon muuttunut joukkue, mutta edelleen mä uskon vahvasti meidän joukkueessa, että kyllä mä sanon, että niinku siellä, ketkä on terveenä, niin ne antaa kaikkensa, että varmasti niinku voitto jää kotiin. IFK Mariehamn on ollut hyvin arvaamaton kevään aikana. Jäivät liigakupin lohkovaiheessa viimeiseksi, mutta menivät IJK:ta vastaan Suomen Cupissa jatkoon noin viikko sitten. HIK puolestaan parantanut peliä jatkuvasti. Minkälaista ottelua itse odotat tänään? No joo, meillä on ollut Mariehamnin kanssa aika tiukka, että viime vuonna yksi peli oli, missä menetettiin pisteet heille, että muuten voitettiin kaksi muuta, mutta aika tiukilla peleillä tuli, että ne ei ole missään tapauksessa ollut meille mikään läpihuutojuttu. Että ei yhtään voida lähteä aliarvioimaan heitä tai sitten voida käydä meille huonosti. Hyvä, kiitos Berat Sadik. Kiitos. No niin, Rasmus Schüller, HIK:lle komea kotivoitto liiga-avauksessa 3-1. Kerro vähän ensimmäisestä jaksosta, oli vähän vaikeeta. Joo, se oli vähän tyypillinen tommonen eka liigapeli. Ei saatu heti niinku loksahtamaan kohdille asioita. Ei se toka puoli aikaan niinku helppo ollut. Et vielä on tekemistä monen saralla, mutta voitto on tärkeä, 3 pistettä. Thank you.
Minkälaisia neuvoja valmennusjohto antoi tauolla? No kyllä me pidettiin palloa ja pyöritettiin ja luotiin ihan hyviä tilanteita. Ei sieltä mitään kummempia, että jatketaan pallon liikuttelua ja kyllähän ne paikat sitten tuli loppujen lopuksi.
Kerro vähän Joel Pohjanpalon hattutempusta, mikä itse asiassa oli Suomen Veikkausliigan historian nopein hattutemppu. Kerro vähän, miltä sen omiin silmiisi näytti. No siis, eka maali oli todella hyvä keskitys Seba Sorsalta. Et se oli hieno keso, jolla oli oikeassa paikassa, puski sisään. Sitten toka maali oli aika semmoinen maalintekijän maali, että kääntyi boksissa hyvin. Ja sitten se kolmas maali oli vaan, jolla huomassa, että oli hyvä flow päällä. Meni vähän sinne sun tänne ja sitten se laittoi alanurkkaan. Ne oli hyvä viisiminuuttinen meiltä, että käännettiin matsia sen jälkeen. Mifkilt katkesi selkäranka ja peli oli sitten siinä. Minkälaisena näet tämän avausottelun jatkoa ajatellen? No siis tosi tärkeä just, että saatiin se 3 pistettä. Sehän on ihan se iso ja tärkeä juttu. Että totta kai yleensä peli alkukaudesta ei ole ihan vielä parhaimmillaan, mutta kunhan otetaan 3 pistettä, niin se riittää. Se oli tämän päivän teema ja se onnistui. Minkälaisen fiiliksen joukkue lähtee nyt Tepsiä vastaan torstain ottelu? No ihan hyvät fiilikset, saatiin voitto alle ja kans vähän revanssi mielellä, että Tepsi voitti meidät siinä liigakupin finaalissa, mutta ihan voittoa lähdetään hakemaan, että eipä siinä juuri sen kummempi. Kiitos Rade. Kiitos. Joo, hitaasti lähdettiin käyntiin vähän. Eka puolella, joka molemmilla oli taisi laskea, että 2-2 olisi voinut olla toki, mutta et vähän sellaista, että ei mitään ihan tuhannen taalan paikkaa. Ja eka ottelu on yleensä vaikea. Oikeastaan me herättiin parhaalla tavalla tähän peliin sen jälkeen, kun Maarianhamina oli tehnyt maalinsa. Ja sen jälkeen niin kuin selkeästi saatiin niin kuin rytminmuutos. Ja toki tietysti Sorsa Tseneli tulokentälle myöskin niin kuin piristi meidän peliä ihan ilman muuta. Mutta et jolle 17-3 maalia. Taito on hyvä ja laukaus on hyvä. Et siinä oli muutama terävä laukaus ennen sitä jo. Et totta kai iso kreditti hänelle. Ja saa nähdä monta maalia kaveri tulee kauden aikana tekemään. Ihan upea saada aikaisesta pelistä.